Nyt on meidän pojat kuule tullut hulluksi. Ne on saanut päähänsä, että minä en pärjää enää yksi. Isä! Isä! Ollaan huolissaan susta, kun alkaa olla tota ikääkin ja asut yksin täällä. Ja... aika loukkaavaa. Ja niin on. Se oot sinä, joka täällä haisi. Anteeksi? Teräkitty öljy, kuorittu mänty, sahanpuru, pikkusen hike. Mä oon Saimi. Jaa, mikä nainen? Skibis. Skibis. Anteeksi, kuka siellä on? Isäs puhelimessa Saimi. Pystyisikö sun äiti rikolliseen toimintaan? Tuolla pyörii semmosia vanhushuijareita. Saanko mä ottaa susta kuvan? Ei, eihän minä mikään malli on. Enpä semmoista tarvitsekaan, vaan ihmistä. Annetaan elämän päättää reitti. Kruuna vai klaava? No, klaava. Oikeelle. Pääseekö tuolla tavalla perin? Jossain vaiheessa. Ehkä mä nyt alan vähän ymmärtämään. No, mikä siis on loman tarkoitus? Katsoa pitkään sitä ihmistä, jonka kanssa matkalle on lähtenyt. Kauniisti sanottu.